olin vähällä tappaassa. Onneksi mulla on nopeat refleksit. Ja sitä paitsi, eihän se ollut edes lähellä. Mä en ole koskaan ollut hyvä pesäpallossa. Eikä kyllä missään muussa. Keneksi sä oikein mua luet? No murha... murtomieheksi. Mä yritän ottaa jatkos vähän iisimmin. Mä tulin tosiaan hakemaan mun kamoja. Joku muu saattaa liikkuu samoilla asioilla. Onkohan mä sekoamassa lopullisesti? No tää ympäristö saa nyt kenet tahansa vähän varuilleen. Mä en saa enää edes unta. Eikö sun olisi vaan fiksuinta lähteä täältä? Kapteeni ei jätä uppoavaa laivaa. Vaan menee sen mukana. Eihän se sun vika ois. Vanha talo lahoaa käsiä. Mutta puheenjohtajana mun olisi pitänyt tehdä parempia ratkaisuja. Minä jos kukaan ole ansainnut nämä unettomat yöt ja jatkuvat pelkotilat. Mitä sä oikein pelkäät? Murtomiehiä vai? No niitä ja... En minä tiedä, kun mä oon niin väsynyt, että mä en kohta enää tiedä, mikä on totta ja mikä kuvitelma. Tuttu tunne. Mä aloin käyttää Eliaksen puhelinta. Siihen tuli pari outoa viestiä. Mä luulin, että... No, sit ne loppu. Onneksi. No ei ole ollut helppoa sullakaan. Syvissä vesissä tässä uidaan molemmat. Mutta eihän sulla mikään pakko jäädä tänne. Ei ole mukava kuulla, että joku vielä ajattelee tällaista yksinäistä väsynyttä miestä. Mutta Lari, tää talo, tää on mun vartiopaikkani. Ja vartiopaikkaa, sitä ei jätetä. Onko sun vapaa päivä? Ah, moi. Miten niin? Me ajateltiin vaan vähän viettää iltaa Monikan kanssa. Voisit viettää sitä vaikka Fajas kanssa. Miksi? Mä kävin äsken Pihlaikadulla hakemassa tän. Ja näin isäs. Toivottavasti et pelästynyt. Se varmaan vaeltaa siellä niin kuin joku rauhaton vampyyri. Oikeastaan se säikähti mua. Eikä ihan vähän. Sillä ei ole kaikkiaan kunnossa. Niin. Mulla on diagnoosikin valmiina. Krooninen marttyyrius. Sen jälkitaudit. Sä et ehkä tajuu sitä, mut mä pelkään, että se on sekoamassa. Hei, kumpi tässä meistä on lääkäri? Eihän kukaan pakota sitä siellä olemaan. Joo. Hei, älä sä vaivaa päätä sillä. Isä pärjää kyllä. Sä muutit mieles. Niin, että sä päätit kuitenkin sitten vaihtaa maisemaa. Väliaikaisesti vaan. Joo, en mäkään tonne takahuoneeseen alan pysyvästi jäädä. Oot sä jossain hotellisyötä? Minnekä se mies nyt kotoa lähtis? Mut mun oli vaan ihan pakko saada suodatin kahvia. Mä luulin, että sä tulit järkiisi ja... Ja laitakin hei vahvat plöröt, että mä jaksan taas valvoa yli suden hetki. Eikö sun kannattaisi yrittää nukkua? No ei se uni käskemällä tuu. Otat sä mukaan vai juotko täällä? Ismo? Juu. Niin, juot sä täällä vai matkalla? Mä en oo matkustamassa mihinkään. Mulla on talovartioitavani. Tässä ei nyt taida ihan kahvi riittää. Ei
Ei, kun jos mä sittenkin lähden takaisin kotiin. Sun pitää mennä nukkumaan. Sä tarvit unta. Mutta enhän mä nyt voi tännekään jäädä. Totta kai voit. Ees nokosten ajaksi. Sun olo paranee saman tien. Mut kuka sitten vartioi talo? Se ei karkaa sieltä yhtään mihinkään. Saat vaaraksi itsellesi ja muille tossa tilassa. Hei, mä oon iltavuorossa. Sä voit nukkua täällä ihan rauhassa. Onhan tää nyt pirun noloa. Sä aikoinaan autoit mua. Nyt on mun vuoro. Kaveria ei jätetä. Niin just. Mä oon tossa oven takana, jos vaan tarvit jotain. Kiitos. Oof.